Okkonen. Savela. Okkonen. Savela. Siellä ei hirveätä uhkaa ole. Nyt ampuu Savela ruukaan ja eipä jää vaan. Pallo menee maaliin. Iiro Savela iskee maalin toisessa pelissä peräjälkeen ja hän tuo Olssin taululle. Kutkuttavassa spektaakkelimaisessa rankkarikisassa 3-2 ja nyt sitten molemmissa peleissä maali. Nyt Korvoselle virhe, Niemelä ampuu, se peitetään ja Mustonen ei aivan pysty palloa jatkamaan maaliin, mutta Emil Ylitalo se tekee. 6.27 on kellossa ja Ols johtaa jo 2-0. Siinä taisi. Nissilä keskellä tilaa, mutta sitten lukee Lauri Alkki hänen ajatuksensa. Alkki ampuu ja Alkki kaventaa saman tien aikalisän jälkeen. Olipa hieno yksilösuoritus, aivan todella hieno katko. Ja just ehkä tämän takia itse eilen hekumoin Santtu Rehun maalista, jota vielä ei missään vaiheessa ole syntynyt, kun Vili Liposella on tontti maali edessä, mutta ei mene. Hyvärinen häviää Vänttiselle kulmassa, mutta saa pallon takaisin peli keskelle. Ahola vispaa etuäksen mailla poikki ja Niko Jonasson pistää pelin tasoihin. Kyllä laittaa Nokia KRP yrskyn myrskyn tuon aikalisensa jälkeen ja minuutissa on peli 2-0 saatu 2-2. Joo, se ilo ei nyt kotijoukkueella kauan kestänyt. Että Puolella. Mitä Lauri luulet, että Juho Mustonen voi tähän Emil Ylitalon rinnalle tuoda? No just tosi kovassa. Nyt peli keskustaa ja Valte Karvonen iskee. KRP uraansa ensimmäisen maalin ja kolmannessa vaiheessa peräjälkeen Nokian KRP tekee myöskin maalin. Joo, se oli no otetaan sen Mustosen. Hyvin haistaa hänen oksakosketuksensa Eetu ja se Eetujäs tulee maalin eteen. Oittaa kolmekin sinipaitaa Vänttilä. Vänttilä lampuu, mutta Tuononen torjuu vielä ja pallo elämää. Savela vetää, se peitetään ja Timi Vänttilä tasoittaa alivoimalla. Eetu ihan, se on ihana mies, siis ihan sairas. Pisteet tästä maalista tulevat menemään Kimi Vänttilälle ja Iiro Savelalle, mutta kyllä tämä maalin isä, äiti, serkku ja kummisetä on Eetu Iäs. Ei siis. ei vaikka syttyä. No hei, nyt on vähän kuitattu sitä huonoa alivoimaa, että tekivät maalin sinne. Ja Iäs jatkaa, hyvä. Viitakoski. Hänelle todella vahva peli eilen ja yksilövoima maali. Kilpeläinen levittää Liposelle ja ompaa kaunis ylivoima maali. Oli. Pallo liikkuu hyvin tuossa. Paljon sinne jäi vielä. No ei sinne hirveästi jäänyt. Pallo liikkuu hyvin ja Ja hänestä tuli tosiaan täten ensimmäinen pelaaja, joka tällä kaudella tekee 10 maalia F-liigassa. Simonen ampuu pienestä tilasta ja hän ampuu pelin 5-3. Topias Simonen on ollut todella hyvässä vedossa alkukaudesta ja kenties pelaa. Kuka ainoa kiertää maali? Dani Jaarinen. Häneltä se ensimmäinen liigamaali puuttuu, mutta ei puuttu enää. Kahdella salama maalilla erään alun jälkeen KRP 6-3 edelle ja viimeisimpänä maalintekijänä siis superlupaus Dani Jaarinen. Joo, nyt sitten Tuonnosella taas hommat ehkä hankaloitu, että nyt ampuu Iäs ja Iäs ampuu kauden avausosumansa. Paljon on heikutettu, ei pelkästään tänään, vaan koko kauden mitassa Eetu Iästä. Ja Ols varakapteeni saa vihdoin palkinnon. On hyvin ottanut paikkansa, näkee, että monivuolinen pelaaja. Nyt haetaan takatolpille Veeti Koivistoa! Ja Veeti Koivisto tekee maalin. Katsooko Joona Rantala, katsooko Jussi Piha? Uusi rocktähti on syntynyt ja hänen nimensä on Veeti Koivisto. Olikin tuossa Lämsän kanssa vähän puhetta, että kunhan alakantamaaleja tulee, niin kehtaa laittaa YV:lle kohta. Mutta nyt se asia nyt sitten tapahtuu. Se tulee. Mitä Lukas ollaan Hyvärisen, pelätty ja odotettu. Lukas Hyvärisen harteilta tuntuu tippuvan melkoinen painolasti. Ainakin Santtu Rehun painon verran lähtee. 3 minuuttia vielä armon aikaa Olssilla. Rantala, Liponen. Nyt on pitkästä aikaa korkealla Ols pressi ja Savela on saada riiston. Vänttilä sen tekee. Savela! Iiro Savela puolittaa.
puolittaa KRP-johdon ja 2 minuuttia 45 sekuntia jää vielä kelloon aikaa tasoitukselle. Naiset ja herrat, täältä tulee Ols. Peli ei ole vielä pelattu. Ja nyt tulee Mikko Laakso. Maali ammuttaa tyhjyttää, mutta ei edes hoitaa. 15 sekuntia. Vänttilä. Ota lukkari nyt mukaan. Lauo Karvonen peittää. Savela. 10 sekuntia. Savela painii kulmassa Simosen kanssa. Okkonen sen peittää. Sen peittää Joonatan Kovanen. Laakso ei saa purettua. Karvonen sen sijaan saa. Sekunnit kuluvat loppuun. Aika monen oma maali. Sekunnit kuluvat loppuun ja Nokian KRP ottaa toisen peräkkäisen voittonsa. Tänä viikonloppuna Oulun Luistin seuraa vastaan ja lähtee Kastellista Pirkanmaalle. 6 pistettä rikkaampana. Huhhuh, oli paha show.